Näin tuossa uutisissa, että siinä puhuttiin venäläisestä voitonpäivästä. Ja aloinpa tässä taas miettimään, että kyllä on nähty sellaista pyrkimystä jonkun aikaa, että voitonpäivää 9. toukokuuta pyritään leimaamaan vaan Venäjällä vietettäväksi ja vaan sellaiseksi, niin kuin Venäjällä juhlistetaan ja sitten samalla pönkitetään nykyisen hallinnon mahtia, kun se asia ei mene näin, vaan että voitonpäivähän pitäisi viettää ihan kansainvälisesti. Kyseessähän on siis päivä sille, kun 9. toukokuuta 1945 natsi-Saksa antautui. Ja osassa maita se vuorokausi oli sitten 8. toukokuuta, kun se sopimus allekirjoitettiin. Ja sitten Neuvostoliitossa vuorokausi oli sitten vaihtunut 9. päivään, niin Neuvostoliitossa ja sitten Neuvostoliiton jälkeisissä maissa, niin sitä voitonpäivää on vietty 9. päivä, joissain sitten 8. päivä. Mutta anyway, kyseessä on siis hyvin merkittävä päivä, jolloin paitsi niin kuin muistetaan sitä, että fasismi saatiin kukistettua silloin vuonna 1945, ja sitten myöskin muistetaan fasismin uhreja. Ja peräänkuulutetaan sitä fasismin vastaisen taistelun merkitystä tänä päivänä. Niin nämä pitäisi olla ihan keskiössä kansainvälisesti ja Suomessakin. Koska me nähdään Suomessa niin kuin ollaan pitkän aikaa nähty sellaista äärioikeiston vahvistumista. Ja sellaista ei pidä missään nimessä hyväksyä. On toimittava, jotta äärioikeistolaiset fasistiset ryhmittymät ei ota enempää jalansijaa tai normalisoi omaa asiaansa yhteiskunnassa. Esimerkiksi tulisi ottaa käytäntöön jälleen Pariisin rauhansopimus, joka yksiselitteisesti kieltää fasististen järjestöjen olemassaolon Suomessa. Ja voitonpäivänä tällä, tai antifasistisella työllä niin kuin voitonpäivän tapahtumissa ja merkeissä on niin kuin merkittävä rooli, joten se pitäisi oikeasti ottaa jälleen tapetille Suomessa, että voitonpäivää tulee julistaa. Sitä ei pidä yhdistää tämän päivän Venäjän kapitalistisen hallinnon pönkittämiseen tai Putinin sotaisaan politiikkaan. Ei missään nimessä. Sillä ei ole mitään tekemistä asian kanssa. Vaikka nyt toi Putin tuolla väittää, että he on poistamassa natseja Ukrainassa, niin Putin on varmasti aivan hyvin tietoinen, että Venäjällä on äärioikeisto-ongelma. Siellä on fasisti-ongelma. Ja Venäjän joukoissa taistelee fasistisia ryhmittymiä. Ihan samalla tavalla kuin Ukraina joukoissakin taistelee fasistisia ryhmittymiä. Joten Putinin puheet ei ole uskottavia. Ollut tietenkään milloinkaan, mutta ei ainakaan nyt. Joten vietetään voitonpäivää, puhutaan fasismin vastaisen työn merkityksestä ja sen vahvistamisesta ja siinä, että mikä rooli tässä fasismin vastaisessa ja syrjinnän vastaisessa työssä yhdenvertaisuuden puolesta, tasa-arvon puolesta, niin mikä rooli siinä on yhteistoiminnalla, koska se on merkittävä. Pitää toimia laajalla rintamalla fasismia vastaan. Eli siinä ei ole niin kuin aikaa eikä järkevyyttä lähteä blokkiutumaan liiaksi tai lähteä niin kuin
selvittämään, että onko yhteistyökumppaneilla niin kuin kaikkiin mahdollisiin poliittisiin ja ideologisiin kysymyksiin niin kuin yhteneväinen mielipide, vaan että tota, kunhan ollaan sitoutuneita toimimaan fasismia vastaan ja tota, yhdenvertaisuuden eteen, niin silloin sitä yhteistoimintaa pitää harjoittaa. Näin etukäteen en ole varma, tuleeko 9.5. videota, mutta näin etukäteen ainakin sitten oikein hyvää taistelevaa voitonpäivää. Fasismia vastaan, kapitalismia vastaan ja vallankumouksen ja sosialismin puolesta kohti oikeudenmukaista yhdenvertaista maailmaa.